No niin, tervetuloa uuden pelannun pariin. Pelinä on, niin kuin tuossa näkyy, pelinä on The Testament of Sherlock Holmes. Eli Sherlock Holmesin testamentti. Käydäpäs kattoo, mitä hänelle on testamentattu. Onkohan testamentattu jokin rikos? Ehkäpä. Se jää nähtäväksi. Voisi saattaa tämän... Tää on hiiri, on tämmönen sikari, mutta voisi ottaa se tohon huulille. Samalla kun mä selitän tässä jotain ihmejuttuja, niin mä oon joskus aikoinaan tätä pelannut. Ja mä muistan silloin aikoinaan, mä kärsin tämän pelin aikana tosi paljon motion sicknessistä, jos joku tietää mitä se on. Mutta joistain peleistä joillekin motion sickness herkille ihmisille tulee näitä oireita. Ja en koe kyllä itse olevani erityisen herkkä niin kuin motion sicknessille, mutta tässä pelissä jotenkin tuntuu, että nyt jo vähän sille ottaa silmissä. Mä en tiedä, mikä se tässä on. Onko se nyt sitten tavallaan vaan joku... Mä muistan mun entiset kokemukset tästä pelistä. Mä oon pelannut tätä aikoinaan aika paljon. En ole läpi ikinä, mutta aika pitkälle. Niin se oli kyllä ihan hirveä, että pystyi aina pelaamaan kuin tunnin ja joutui lopettaa niinku semmoiseen migreenimäiseen oloon. Mutta ei siinä. Lähdetään nyt kumminkin silti katsoa, että pystynkö mä tätä nyt pelaamaan. Mä oon aina halunnut pelailla mun kanavalle jonkun Sherlock Holmes-pelin. Eihän mä näitä oikein, en mä näitä oo pelannut oikeastaan. Tätä on ainut. Oon mä jotain kokeillut muita. No tätäkin mä oon vaan kokeillut. En mä tätä koskaan läpi pelannut. Mut lähdetään nyt tsekkaa tää. Otetaan tosta new. Jees. Okei, täällä on joku. Tää alkaa jostain sammakosta. Rockvaresin kehittämä salapoliisipeli. Vai mikä tää nyt on? Etsivä peli. Kyllähän toi mikä poliisi on, toihan etsivä. Joku taikurin hattu. Eikö toi ole semmonen etsivä hattu? Sherlock Holmes hattu. Sherlocki hattu. Nää on kyllä monisanasta porukkaa. Lentokone jäbä. La la la. Siinä on joku tommonen... Miksikä noit kutsutaan? Ei toi käsinukke oo. Mikä toi on toi tommonen? En nyt muista. Ei silloin nyt väliä. Koot mä varmaan saan tietää se englanninkielisen nimen. Häh? Onko sitä lyöty selkää ollaan klapilla? Oh look, it's a book. Eikö siellä ole kirja näköjään? Maybe it's a book about pirates with a treasure map. No. Voihan se I olla don't think sitäkin. so. Voihan se olla sitäkin. I wish that I had seen through all your lies. Oh, start from the beginning, not the middle. Niin, hei. Come on. And so I decided to pick up my pen to relate the most disturbing episode of my life thus far. It all began early one morning in 1898, when Sherlock Holmes invited me to accompany him on a visit to the Marquis of Conyngham. Nyt mennään tapaamaan Conninghamia, Markusta. Watson, my dear fellow, we can now go and inform the Marquis that we have found the Samoan necklace, and very much faster than Inspector Baines, too, which pleases me. Have you really solved the theft, Holmes? And so quickly?
I have indeed, Watson. And believe me, it was completely unnecessary to spread out all over London, as our friend Baines thought was best. He likes to boast that his methods are equal to mine, but once again the outcome has contradicted him. After all these years of accompanying you upon your investigations, I thought that by now I should be reasonably capable of following your train of thought. But in this particular case, I must admit that I don't understand anything at all. Ah, you see, but you do not observe, Watson. There lies the difference. It is a matter of course. A matter of course? In the middle of the night, when everyone is fast asleep, the service bell within that room rings out and alerts the servants. They dress quickly and come running, but the door is locked and there is a strong smell of burning from within. A few seconds later, the master of the house himself, the robbed Marchioness's husband, the Marquis of Conyngham, arrives and unlocks the door using the sole key. A fire has started inside the room, but they have managed to arrive in time to put it out. It is at that moment that the Marquis realizes that the famous Samoan necklace, which had been safe within its glass cabinet only a few hours earlier, has now disappeared. In order to explain, let us confirm my theory before the arrival of Inspector Baines. Hetki pieni. Hei, venätkää, mulla on vähän tän tilanne. Mun pitää laittaa vähän volumea pienemmälle. Palaan kohta. Noni. Twelve dessert. Okei. Okay. Häh? Vähän tää on vaikee. Niin jo periaatteessa näin. Look at the broken showcase and click on it. Broken showcase. Missä se on? Tuolla. This window was cut with a diamond. A clean, discreet piece of work. This is where the necklace was. See how tiny the hole is, and not one fingerprint upon the window. Mielenkiintoista. You always interact with... Okay. After a clue is examined, the icon will turn green. Please move Sherlock Holmes near the left window. You should see two clue icons. This window was cut with a diamond. Ai se tekee aina... Niin joo, se vaan tekee aina noin. No mennään tänne katsomaan. Täällä on jotain. Häh? To enter the mode with multi-zone press, you can switch cursor between. Niin mä pystyn nyt tutkimaan jompaa kumpaa. Mä sanoisin, että mä tutkin eka tota ikkunan jälkeen. A mark undoubtedly made by a diamond. Someone tried to cut the glass, but he was interrupted. Therefore, the thief tried to escape through the window, but he was interrupted. Pystyisikö tosta naarmusta vielä selvittää sen kummalta puolelta? Raapima on tehty, koska normaalistihan se pystyy varmaan jotenkin. Kyllä se varmaan pystyy. Kyllä siinä on varmaan sillä leikkauspuolella jotenkin leveämpi se lovi. All the windows are locked. They've not been forced. Okei, mielenkiintoista. Tää on kyllä oikeasti kiva peli. Ainakin näin ensimmäiset sekunnit. Go to the chimney. You will see the hand icon on the magnifying glass. Take it by clicking on it. Okei. Tää kontrollit on ehkä vähän silleen... Ei tää nyt ole vaikein, mutta... Katsotaan nyt, miten onnistuu. You can open your inventory by clicking the right mouse button. While playing, you can always activate any of your items from your inventory by rolling the central wheel of your mouse. Niin mä pystyn tästä tuolla ylhäällä. Mulla on oikeastaan mun pää hyvällä puolella, koska ne on just, tai siis tää mun facecami. Se on just tuolla toisella puolella, on tuolla oikealla ylhäällä menee noin mun tavarat. Mä pystyn sieltä ottaa vaikka, että mä tolla tai sit tulitikuilla tai veitsellä. Okei. Tässä mä pääsen katsoa vielä tarkemmin tästä. Tässä on hyvä, kun tässä on nämä keskustelut. Tää oikeasti tulee olemaan tosi mielenkiintoinen peli. Mä uskon, että mä tuun tykkää tästä. On kyllä upeeta. Siis mä jotenkin... Tänne varmaan kerätään näitä... Jos me ratkaistaan näitä jotain juttuja, niin me saadaan tonne juttuja. Okei, nyt mietitään silleen, että onko täällä jalanjälkiä.
Otetaanpas se tämä. Hei, tuolla on jotain. Miten mä pystyn... Near the piano, some music scores are on the floor. You can activate an item by selecting it on your inventory or directly in the game by scrolling the central... On the scores near the piano. Okei, täällä. Tää on tämmönen harjoitus. Let us examine the Alku. crumpled scores that have fallen off the piano. Look for clues. Hetki pieni. Hei, täällä voi olla jälki. Tuossa kädenjälki. These sooty prints were left by a tiny hand. I don't understand why these music scores are covered with soot. Press R. Mä pystyn tällä. Nyt mä oon first person modessa. Hetki pieni. Okei, mä pystyn juosta. To switch to point and click mode R. Ai mä pystyn tällaisellakin modella pelaa. Aika hauska. Tää on ihan sika hyvä peli. Siis niinku näin niinku... Joo, nyt harjoitellaan juoksua. Hei! Okei, täällä näkyy nyt. Mä pystyn käyttämään tommoista clue-juttua. Footprints. You are not going to get on your knees to examine them. There is no need. It is soot. The servants must have trodden in it while they were putting out the fire. Mitä se soot on? Mun onpa oikeesti, mä veikkaan tässä pelissä tulee mulla. Mulla tulee varmaan ongelmia tämän pelin kanssa. Tai siis tän niinku... Tässä on... Mä joudun varmaan aika paljon käymään läpi näitä sanoja. Soot. Noki. Soot on noki. Okei, se on nokee. Heading towards his chosen escape route, probably the window, the thief knocked over the stool, which then caught fire. But why didn't he try to put the fire out at once? Strange. There are some objects here that have been knocked over. Venäs hetki. Strange. There are some objects here that have been knocked over. Siis mä tykkään tässä muuten ihan sikana siitä, että tää toistaa sen asian. Se on mun mielestä tosi hyvä. Se toistaa sen, mitä siinä alun perin sanottiin, niin ei tarvi niinku muistaa ulkoa. The fire started here, just beneath the bell pull. Whoever pulled the cord would have had his feet in the fire, unless it was pulled before the fire started. Tää toi Space oli nihkeä, koska tää näytti mulle kaikki nää. The chest wasn't opened. The necklace wasn't in it. Täälläkin on vaikka mitä. These documents are not very interesting, even though they're addressed to the Minister of Maritime Affairs. The Marquis himself. A candle. It must have fallen from the chandelier. Okei, mitäs siellä voisi olla? Miksi se on niinku pudonnut? Miksi se on muuten pudonnut? Täällä on ollut joku lintu sisällä. Not very well kept, this aquarium. I can see a dead fish floating on the surface. Ei kun silloin on ollut joku keppi kädessä varmaan, joka se on huitassu vahingossa tohon. Se on säikähtänyt tulta. Sitten se on kepillä heilauttanut ton tuolta alas. Ei huono. Salapoliisityötä. They've not been forced. Joo. All the windows are locked. They've not been forced. Se on hyvä tsekkaa noin kaikki tosta läpi. Nyt pitää miettiä vähän. Ei mennä vielä tuohon. Ei, katsotaan tätä. When the servants arrived at the door, having been alerted by the bell, they saw evidence of the theft and the fire, but they didn't see the thief. This door is very hard to force. The Marquis is the only person to have the key. The thief could not get out through here until eventually, when the door was opened by the servants. What do you think, Holmes?
Let us search the room before the police get here. We might throw some light onto all this. Mikäs meiltä vielä puuttuu? Jotain meiltä puuttuu varmaan. Ei täältä. Tätä mä en tajunnutkaan. This draft screen makes an ideal hiding place. As the theft Se on was ollut committed tuolla. at night, I conclude that the thief hid himself behind the draft screen and waited until he was Yep. alone in the room. Jep. Aika Strange. selkeä. There aren't any prints, yet I'm sure that the thief hid here. Ah, Mr. Holmes, you're already here. Good morning, Inspector. You've arrived just in time. Scotland Yard arrives like the cavalry, always in the nick of time. Ah, but I know that satisfied expression, Mr. Holmes. Have you already solved the case? It's possible. We have retraced the thief's rather unusual footsteps. He is a true acrobat. But what I cannot understand is that when the servants entered the room, there was no one to be seen. An acrobat, perhaps, but an invisible one? I do not think so. The only explanation is that the thief escaped before the servants arrived. I don't know how, but there is no other way. Half a point for the doctor, nil for the inspector. I am pleased to see that you find the situation amusing, Mr. Holmes. Very well then, explain. Dr. Watson was correct when he mentioned acrobatics, but he is mistaken about the nature of the acrobat. As for you, Baines, you're quite incorrect, as the thief was in the room when the servants entered. Explain, for heaven's sake, Mr. Holmes. Joo, muakin vähän Watson, kiinnostaa. how could a thief be missed in the middle of 8 men? I don't know. Because he is very small? Stop teasing us, Holmes. Exactly, because he is small and remarkably agile, You're thinking of a monkey? and a trained monkey at that. No. Without doubt, a Leontopithecus rosalia from Central America. Sen takia siellä oli pieni kädenjälki. The animal had been hidden inside the room for several hours, calmly awaiting the signal from his master. Once night had fallen and the room was empty, a high-frequency whistle alerted the monkey that it was time to begin the procedure for which he had been trained. The monkey emerged from his hiding place and used the point of a diamond to open the glass cabinet and steal the necklace. He headed across to the window by the chimney, but knocked over the stool, which in turn knocked aside the fire guard and started the fire. The frightened monkey jumped from the chimney by swinging from the bell pull, thus alerting the house servants. He then went to the window and began to use his diamond to cut a hole, but was interrupted by the staff trying to gain entry via the door, and he panicked again. He ran across the piano, scattering the music scores onto the floor. Onko se vielä täällä? Inside the chandelier, knocking over a candle. Ei se voi olla täällä. Kun mä mietin, olisiko se The tuolla... servants and the Marquis entered the room, leaving the door open while they put out the fire. It was during the confusion that our agile little thief made his escape through the doorway. As simple as that. A Simple brilliant as that. explanation. Bravo, Holmes. And the necklace? Aika hyvä. I Hyvin can see it keksitty. from here, my friends. It's right in front of us. We have searched the room from top to bottom, Holmes. How were we unable to find it? Because we paid insufficient attention to the only victim of this affair. What victim? No one is dead? Yes, Watson, a poor goldfish whose destiny was to die, crushed by one of the most precious necklaces in England. Eihän se, onko The se tuolla? aquarium is just beneath the chandelier. I understand. The little monkey had likely hung the necklace around its neck and lost it when he leapt from the chandelier. The jewels fell into the aquarium where they remain now. Vitsi mikä äijä. Tai siis minä. Vitsi mä oon kyllä taitava. No huhu. Sieltä se vaan vetä se esiin. Ei mikään turha jätkä toi Sherlock. No shit, Sherlock. Marquis, here is your necklace, intact, just a little wet. Mr. Holmes, this brilliant demonstration does credit to your reputation. Thank you so much, Marquis. Do you wish to verify the authenticity of your jewel?
No, I recognize it. I have spent many hours admiring it, you know. Good. I will return it to its box and... Inspector, a bank has just been held up. You must follow me at once. Orders of Scotland Yard. Jahas. Times. Sirs, duty calls. My regards, Marquis. And well done again, Mr. Holmes. Sehän meni helposti. There, the necklace is in its box. Tässä ei tarvii itse We've lost hirveästi enough time here. päätellä. Let's go home, Watson. Tai ainakaan vielä tarvinnut. Very well, as you wish. A good day to you, Marquis. With pleasure, gentlemen. And once again, thank you. En olisi kyllä ikinä niinku apinaa osannut arvaa kyllä. Ei käynyt pienessä mielessäkään. Mulla on kaikki maksimigrafiikka-asetukset tässä pelissä. Tää välillä tekee vähän semmoista jännää. This morning's newspaper. Holmes, have you read this Että mä tiedän. article about you? No, Watson, not yet. And I won't have time Kestääkö to... tää peli Read it itekään before you maksimei? leave. It's outrageous. If you insist. Mitäs lehdessä? Ei, mua kiinnostaa lehti. Jahas. Sherlock Holmes at the home of the Margus of Cunningham. The investigation is a fiasco. Huh? Yesterday, the celebrated detective Sherlock Holmes was invited to the manor of the Marquess of Cunningham to supply his conclusions. Following his investigation into the disappearance of the priceless salmon necklace, it should be recalled that the lady called in the detective after the police appeared, flummoxed the face of the astonishing circumstances surrounding the theft. Mulla meni nyt vähän ohi toi juttu, mutta... Appapam. Siis mitä? Vähän tässä on tekstiä. Prince Woodville, French culinary expert and bagpipe player, might be our next king. That's not so shocking, my dear fellow. You know exactly to which article I'm referring, Holmes. How can Farley dare to tarnish your Yep. reputation like that? You know, Watson, that wherever glory walks, jealousy is bound to follow. As for the forgery of the necklace, I suspect that we shall soon be enlightened in this regard. Come in, Inspector Baines, the door's open. Ah, Mr. Holmes. How did you know I was here? You are one of our rare visitors who avoids the second to last step of the stairs, which creaks dreadfully. And if I add the clinking of the handcuffs at your belt, to what do we owe the pleasure of your visit, Inspector? Have you read that rag? Vitsi toi, mun mielestä toi puhetyyli, miten toi Holmes puhuu, niin mulla tulee mieleen siitä Hannibal Lecter. Puhuu tommosella just samalla tyylillä. Toki varmaan moni muukin puhuu noin, mutta tossa tulee mieleen jotenkin tossa äänen voimakkuudessa ja puhetyylissä. Tossa on niin paljon semmoista Hannibal Lecter-mäisyyttä, ainakin mun korva. Necklace. Inspector, I assume that you have the fake necklace with you. It's why you're here. Your superiors would like me to examine it. Indeed. They would like you to confirm or deny putting this fake in the box. Can't that wait? I must go to the house of Lord Peregrine Maitland, the Bishop of Knightsbridge. Slander. Inspector, can you explain this slander? Has the necklace of the Samoas really been replaced by a fake? I don't know how the reporter got hold of the information, but it's true. About the necklace, of course. I wouldn't permit myself to question the integrity and honesty of Mr. Holmes. The necklace is a forgery? Impossible! I saw the Marquis authenticated before my very eyes, before Holmes returned it Just to its niin, place. tää on vähän random Mr. juttu. Holmes, the Marquis believes Osmond Farley's theory. I shouldn't be surprised if the reporter isn't behind all this slander about you. He's a freelancer, well known for his explosive and subjective articles. In any case, the Marquis assures us that you were the last person to have the necklace in your hands. Let's return to the Marquis's house, Holmes. I'm sure that we'll have no trouble in taking apart this theory. It is unnecessary. Such allegations collapse on their own, like one of Mrs. Hudson's soufflés. Let us leave the police to solve this problem and turn our attention to the matters in hand. Perhaps you are right, Holmes. Marchioness. And the Marchioness? She is beside herself. Without the necklace, her marriage is compromised. It is the principal item of the young woman's dowry.
What a lovely marriage. Holmes, forgive me for insisting, but don't you want to examine the fake jewelry? Watson, I have an appointment, and it's out of the question that I arrive late. It will only Holmes take you ei a couple paljon of minutes. kiinnosta tää. You really must quell the suspicions put forward in this appalling article. If you will allow me, Inspector. Be my guest. Very well. Tuossa seinässä oli luodinreikiä. Hirveä läjä. What do you think, Holmes? Ei kun... Miten mä saan tietää, missä se on? Noniin. This pearl is a different color. No kyllä. These 3 pearls are of poor quality. Jotain hassua tässä on vielä. Mikäköhän tässä on sit se hassu? Tossa. This pearl is too small. It is not in its place here. Too many defects. This necklace is a fake. This is nothing but a vulgar copy, and at a glance it would appear Aika that the surkea forger has kopio. intended for it to be seen as such. How could we have been fooled by such a blatant imitation? I don't understand. Yes, how is it possible? Holmes, do you have a theory about this? I have absolutely no idea. You insisted that I examine the necklace, and I have done so. Now it is important that I keep my appointment. I'm sure, Inspector, that you will throw some light on this affair. Holmes. You may accompany me, Watson, if you care to do so. Goodbye, gentlemen. Mä jotenkin I'll keep you tykkään ton informed as to my Holmesin inquiries. Goodbye, kylmäpäisyydestä. Inspector. You mentioned a bishop, didn't you? Are we going to his home? Yes, the Bishop of Knightsbridge. I put his address on our map of London on my desk. Would you get it for me, please? All right, Holmes. Aha! Mun pitää mennä ottaa se sieltä pöydältä. Tääkö on se pöytä? Hei. Venäs hetki. Tuolla varmaan. Siinä on se Lontoon kartta. Noniin, siinä on se Knightsbridge. Näin me vaan mentiin. Näin me vaan teleporttauduttiin. The police? Already? How did you know? May we see the Bishop of Knightsbridge? Yes. Yes, of course. But come in. What has happened, Reverend? What? I don't know. It was last night, I think. I only just arrived, and I have made this macabre discovery. My God, how horrible. I haven't called anyone. How did you know that? Holmes, look! The Uh-huh. Bishop, appallingly mutilated. How dreadful. Mutilated and killed. He was such a good man. How could anyone be so brutal? Look at him. He is barely recognizable now. How could any of God's children be responsible for that? Joo, They were jotkut evidently ihmiset on unworthy kyllä. children, Reverend. Now do please try to calm yourself and focus, because we will need your assistance. Do you have any idea as to the motive behind this? I haven't had time to do an inventory, but nothing appears to have been stolen. And anyway, His Excellency didn't own anything of great value. I don't know what else I can tell you. Note this down, please, Doctor. Doctor? But you aren't the police? No, Reverend. I am Sherlock Holmes, and this is Dr. Watson. We are here at the request of the Bishop. In that case, I must ask you to leave. And not to touch anything. I must get in touch with the authorities without further delay. Eikö toi tunne mun When the mainetta? inspectors of Scotland Yard find themselves at a dead end, which they quite often do, I assure you, then they turn to me for help. If you will allow us to continue our investigation, then you shall have the answers to all of your questions. Out of the question! I don't even know you! I'm going to call the police, whether you like it or not. It would be better for everyone, Reverend, if you kept your temper. Watson, are you taking notes? This affair promises to be a complex one. Therefore, we must not overlook the slightest detail. Yes, Holmes. I am keeping a meticulous set of notes. I have created a very clever deduction board. One thing we can be sure of at the moment is that this crime was not for gain. The Reverend has informed us that nothing valuable was stolen, and indeed, it would seem that the Bishop had nothing of any worth to take. Very good, Watson. Do continue.
Niin oli vaan sitä sanomassa, että että jotkut ihmiset ovat kyllä aikamoisia paholaisia. Wealth. The bishop didn't own anything of value, not even in his safe. Okei. Aika erikois. Ei ku. Toi Space, mä yritin just poistaa näitä. Niin mä vahingossa nyt otin sen, että näytti vinkkinä kaikki nää. Ei voi mitään. Ei siinä maassa ole jotain. A bottle of whiskey. I can make out fingerprints stained with blood and dirt. There is blood on this paperweight. Paperipainossa on verta. Onko sillä paperipaino? Sillä on ainakin sormet vääntynyt tuolla jätkellä. A broken file and blood near the neck. What a strange smell. Hetki pieni. Chemical components, I think. Onko se myrkytetty? Onko se myrkytetty, että se on saatu toho? Ei se voi olla mitenkään niin yksinkertaisesti. Mä en ole oikeasti mikään etsivä sitten, että mä oon ihan vaan joku jäbä jostain kerrostalosta. A broken bottle of whiskey. However, the Bishop of Knightsbridge was known for his sobriety. It would seem that the brutes who tortured the bishop to death were intoxicated with alcohol. Siis oliks tossa pullo hajonnut? Se on myrkytetty se juoma. Joo. This stove is filled to overflowing. Aha. Se on ainakin täyteen pakattu. Mitäs meillä täällä? You have no right to search here. En mä sitä halunnut, vaan... Mikä mä? What do you think, Holmes? Mä en osaa valita tästä. Mistä mä tiedän? Noni? Watch where you're putting your feet, Watson. Have you noticed these prints upon the ground? Well, yes, those muddy marks. See here, Watson. Footprints can often provide more vital information than the very best of informants. Yes, if you know how to make them talk, that is. It's child's play, Watson. We will begin by excluding the contaminating prints, which are yours and mine from where we came in, and those of our dear Reverend who was so impatient to call the police. Hetki pieni. Size 9. Size 9. Size 9. Siis väität sä, että nää kaikki, toi on 10 ainakin. Size 9.5. Okei. Okay. Size 9.5. Size 9. Size 9. Tuolla oli joku tommonen A kivi. fragment of stone. Peculiar. This print came from an expensive pair of shoes, and it seems recent. It is not a laborer's shoe. This print came from an expensive pair of shoes. Joo, ei sitä tarvi kunnolla uudestaan. Ai vitsi, tää on hyvä peli. Tässä pystyy skipata noita turhia kohtia. Well-worn shoes with an odd pattern on the soles. Hobnail boots like those worn by laborers. Jotain erikoisjälkiä. Hobnail boots like those worn by laborers. Ei tässä taida olla. Hobnail boots like the... Joo, mä sanoisin, että tää oli tossa. Mä taas vahingossa sit painoin space. Mä oon sit tosi pahoillani, että tässä nyt on vähän liian Tää menee silleen, että nyt kun mä oon painanut space, niin tää näyttää mulle kaikki nämä jutut. Ainakin nämä mä oon ymmärtänyt. Mä en jatkos tee sitä, kun mä tein vähän virheen tossa. Kun mä jotenkin kuvittelin siinä, kun siinä oli 3 semmoista... Mitä nää on?
suurennuslasi Mä kelasin, että jos mä painan spaceen, niin mä saan ne pois, ettei ole mitään vinkkejä. Mutta siis mä painoin spaceen, niin space sit antoi kaikki vinkit. Tutkitaan näitä. The picture of Peregrine Maitland, commander of the infantry brigade of Her Majesty's Guards at Waterloo. The Bishop of Knightsbridge has the same name as his ancestor, an illustrious family. Mennään tonne alakaappiin. This metal rod is for fastening the chilies. It's a cilice designed to bruise the person wearing it. The bishop wore it as repentance. Siis mitä mä ymmärrän, toi on joku vähän tommonen kidutus, joo. Siinä on tommosia teriä, toi laitetaan tiukasti kiinni. Siis mitä tää on touhut? No, it is a discipline for self-flagellation. This very pious man must have had the habit of mortifying his flesh as a means of repentance. Siis onko se niinku kiduttanut itteensä? No. Oho. Mennään pois tästä. Miten tästä pääsee pois? It's a cilice. Katsotaan tää. Impossible to open it. Impossible to open it. Hei. These traces reveal that the thieves tried to open this chest. Alright. Reverend, I'm missing something, an implement with which to open this chest. Could you tell me where to find it? No, go to the devil. What are you afraid of, Reverend? What is inside the chest? I'm not afraid of anything. In fact, I do have the necessary implements, but if I have to give them to anyone, it will be to a representative of the law and no one else. Okei. Mä nyt jatkan tätä tutkimista. Tonne me ei mennä vielä. This door has not been forced. Where does it lead, Reverend? To His Excellency's room. There is just a mattress and a stool. Selvä. The bishop's bedroom. It is very austere. Nothing in particular here. Auster. Mikä on auster? Eihän se mikään asteettinen ole. Mikä on auster? Auster. Karu. Askeettinen voisiko olla? Ei, karu. Karu on hyvä sana. Mutta askeettinen, asteettinen. Mikä se sana askeettinen? Voisi olla ehkä sama. Voisi hyvin kuvailla tätä myös. Eli askeettinen on niin semmoinen vähän. Että tavallaan tyytyy vähän. Ei ole mitään turhaa. The veranda door hasn't been forced. Strange. Reverend, might I have the key? No! You have no authority here. Let me call the police. Perhaps we should listen to him, Holmes. Perhaps you should let me get on with this, Watson. Pitää kyllä saada ne avaimet. Pitää saada vaan puhuttua itteni. I cannot leave now. Okei, tää näyttää ihan selkeästi siltä, että meillä jäi tonne tutkittavaa jotain. Jotain meiltä jäi tänne. Hei, quest on 1. How many criminals were there? Perfect. We now know that there were 3 crooks. What do the footprints reveal? One man joined those who were already in the room. One man left the room wearing different shoes. Hetki pieni. Hobnail boots like those worn. Hobnail boot. Hobnail. Well worn. This. Okei. Täällä on. Siis mitä?
I need something. I need something. All men left the room jumping in on one leg. The room wearing different shoes. One man left the room wearing different shoes. Tää voisi olla. Strange but true. One of the crooks was wearing a different pair of shoes when he left here. Yep. Therefore, we have 3 men who came in and left again. But one of them was wearing a different pair of shoes from the ones which he came in with. So, all we have to do is look for a workman who likes Italian shoes. Aika mielenkiintoista. Oli hauska toi noin. Ja sit hauskaa se, että meni oikein. Siis siinä oli silleen, että siinä oli 6 niinku jalanjälkeä. Ja 2 oli samanlaisista kengistä. Sitten 2 muut ylimääräistä oli 2 erilaista kenkää. Niin siitä mä päättelin sen, että yhdellä on ollut eri pari kengät. Joo, ei se tarvinnut sen enempää. Mut nyt me voidaan jutella tän kanssa. You have no right to search here. Ei kun hetki pieni. Täältä meidän kanssa mennä tekee tätä. Shoes. Want murders left in different shoes. Veranda. Veranda wasn't searched. The murders were unable to open the safe. Hei joo. The bishop didn't own anything of value. Okei, sillä ei ollut mitään arvokasta. Sitten jostain syystä tuota verantaa ei ole tutkittu, joten Bishop took the murders by surprise. The murderers were looking for something specific, mä sanoisin. You have no right to search here. What do you think, Holmes? Closed. Penaas nyt. Jossain täällä. Ai niin mä unohdin tän tutki. You can see by his expression that he suffered terribly. His mouth is covered in blood, and I can make out strips of skin between his teeth. You can see by His mouth is covered. his chest has been lacerated, I would say, with a very sharp and fine blade. There isn't any doubt the wounds on the bishop were administered with this scalpel. Okei. Meillä on se terä tohon kidutukseen. Okei, jotain meiltä. Mä mietin, voisiko tässä olla jotain pientä semmoista, mitä ei helposti nähdä. Oho. Tutkitaan se. Sormi on ainakin väännetty. The fingers have been crushed and violently struck. The fingers have been crushed and violently struck. Niin, mutta on siitä poltettu se ihoakin. Tai tolleen. His forearms have been ripped. Pieces of skin have been torn off. What do you think, Watson? I'd say that he was eaten alive. Yet I've noticed a curious degeneration of the skin tissue around the wounds. My dear friend, everything points to this man having gnawed at his own forearms. That's unbelievable, Holmes. His stomach is covered in scratches. Quite evidently, they weren't made recently. So, these wounds were not made by his murderers. Niin toi on se vyö. Vyöjäljet. Mikä just nähtiin se, että se sitosi se ympärille. A piece of rope that was used to tie up that poor man. Onks meillä vielä jotain?
Jotain erikoista täällä. Ei kyllä näy. Hetki pieni. Me voidaan mennä inventoriin. Hei, sormi. A finger. Apparently it doesn't belong to the Bishop of Knightsbridge. How dreadful. Totta muuten. Sormi, joka ei kuulu edes tolle jäbälle itselle. His feet have been burned. My first impression is that he wears a size 9 shoe. You? But what does it matter, Holmes? Niinpä. Onko se niin se jalasta on viety kengät vai? Erikoista, This erikoista. poor man was tied just below the knees. To stop him from walking, certainly, but mostly to free his feet. These burns are terrible. My God, Holmes, this man was horribly tortured. Onks meillä jotain vielä täällä? Jotain, mikä todistaisi jotain erikoista. Hyvin tässä pelissä huomiota toi varjo tosta sormistakin tulee tohon. Ihan hyvä tommonen pikku juttu. Ei taida olla äijässä enää mitään tutkittavaa. Oho. Something is missing here. Oh, yes? And what might that be? His shoes. Watson, his shoes are missing. No shit, Sherlock. Onko se kengät täällä? Tiedätkö tää jotain niistä kengistä? You have no right to search here. Mitä meillä nyt on siis? Hei, olisiko meillä... Mennään katsoa. I am missing some information. Impossible to open it. Okei. Vänatkaas nyt. Nyt mennään takas tänne ja... Sormi. Ja kun mä mietin, että voiks... Mä ajattelin, jos mä olisin ottanut sieltä sormealta jotain tuolla veitsellä, mut... Mennään tekemään tätä. Kidutus. The victim was savagely tortured. The bishop was mortifying himself. He was used to pain. Niin, no se on tottunut kipuun. Ja sitä on kidutettu. The bishop could not stand being tortured. The bishop punished himself too severely. No mut mä voisin laittaa toi resisted. Eiks resistance on vähän niinku torjuu? Tai sitä... Venäs nyt, mun pitää käydä englannin kielen koulu tästä välissä. Niin vastustaa just. Koska se on kyllä sidottu. To open the murderers were unable to open the safe. The Bishop murderers got what they wanted. The Bishop murderers didn't get what they wanted. Mä veikkaan, että ne ei saanut. Nää on oikein. Okei, ne meni oikein. Vitsi, me ollaan kyllä hyviä tässä videopelissä. Tästä me ei vielä tiedetä, onko tää oikein. Bishops gnawed at himself. Gnawed? Gnawed? Gnawed. Pureskeltu.
Se on pureskellut itteensä. The broken flag has some blood at its top. The murders made the bishop drink blood. No tohon mä en usko. The murders made the bishop drink the contest of the flask. Torture the bishop with the broken glass. Mä sanoisin tämä. The murders made the bishop drink the contents of the flask. No tämä. Mut sit taas toisaalta se on voinut kiduttaa sitä. Ei se oo kiduttanut. Kiduttiko se muka hajonneen lasilla? Kun se ainakin kidutti sillä. Mulla saattaa mennä ohi siitä tutkimuksesta osa. A lack. The bishop's shoes are missing. One of the murderers left in different shoes. One of the murderers left wearing the bishop's shoes. Voisiko olla noin? The murderers are poor. Se voisi olla. The bishop's murders were hired by someone. The bishop murders were hired by someone. Tohon mä voisin kyllä uskoa. Perfect. It is evident that the Bishop of Knightsbridge's killers were after something specific, and that they did not find it. Reverend, I shall ask you one more time. Open the chest. The item they were seeking must still be inside. It is unlikely that they will let this matter rest. They will most certainly return to finish what they started. And I'm telling you once more, the chest is locked and shall remain so. Very well. We have reached an impasse. You are a stubborn man, Reverend. Watson, accompany our friend to the police station and return with Inspector Baines. Baines and no one else. I shall wait for you here. Go. Alone at last. Now I can continue my investigation. Okei. Nyt me voidaan ihan rauhassa tutkia. Tota jäbää me ei enää voida tutkia. Menköhän mä nyt väkisin tänne. This lock should be easy to pick. Let's see. Okei. Mistä se pitää niinku mennä? Onko se niinku... Häh? That's not right. Start again. Okei, joo, sit tulee toi maksimi. Tekää tää niinku... Jos mä tajun, minne mun pitää tää viedä. That's not right. Start again. Mitenköhän se menee? Onko se toho? That's not right. Start again. That's not right. Start again. Onko tässä joku looginen juttu, mihin ton pitäisi osua? Kun tossa toi... Jumala on pässi. Tossahan toi näkyy. Näin. That's not right. Start again. Tässä on 4 osaa. Tää menee näin. Ei tää on vaikea. Mä vaan siis niinku... Tää on vaan vähän noloa. Ei tää mitään muuttua. There we are. It is simplicity itself. Ja se oli tosi ylhäällä. Mä ihmettelin, mitä mun pitää katsoa. There isn't anything much in this room. It must be used as a reading or meditation room. Okei. Katsotaan tää matto eka.
Siirtääks tätä An ink pois? stain. Joo, mikäs se on? An ink stain. Joku tommonen inksteini niinku. This inkwell Ei was mikään tipped over Einsteini, recently. vaan Inkstein. Vitsi mä tykkään mun läpästä, se on aina niin hyvä. Mitä toi sanoi tosta? Apparently someone wanted to hide this statue. Mutta miksi? This horse resembles a large chess piece. Ja voisiko se olla siihen peliin? Tai siihen kaappiin? There is a message underneath this statue. Let's see. Unknown message. What a lack of imagination. Use your passion for chess. The last square on which the knight will place himself after having covered all the others will be the right one. Hetki pieni. Mikä mielikuvituksen puute tämä onkaan? Käytä sinun passion. Mikä on passion? Minun passion. My passion for the love. Mikä oli passion? Passion. Kyllä mä tiedän sen, niin kuin mitä se on, mutta mä en nyt saa sitä suomeksi. Use your passion for chess. The last square on which the knight will place himself. Okei. Okay. Viimeinen 4. Missä? Ratsu. Mihin ratsu laittaa itsensä? After having covered all the others will be the right one. Okei, mä en oo ihan varma, mutta This mennään. message was written by a woman, but for whom was it intended? Interesting, this chess game. Alright. Very interesting. Mitä sanoi tosta inkistä? This Tosta. inkwell was tipped over recently. Se on vaan tippunut tohon hetki sitten. An ink stain, quite fresh. This stain is just on the edge of the rug. Let's see. There is nothing on the floor, yet the Hey! ink must have soaked through the rug. The ink stain Nyt mä on the tajun. floor comes from the ink on the rug, but they are not in the same place. Someone has moved the rug recently. Tiedätkö mitä tässä on? Tää on shakki-alusta, tää missä me nyt ollaan. There is nothing on the floor, yet the ink must have soaked through the rug. That is curious. There is something strange on the floor. Jep, Certain se on stones have been marked out, shakki-lauta. just like a chessboard. Jep. Vitsi me ollaan etsiviä. Me kyllä löydetään, jos me etsitään. Ihan selkeästi. Ei mitään turhia That is jäviä. curious. There is something strange on the floor. Certain stones have been marked out, just like a chessboard. I need something. Sä tarvit sen sun hemmeti. Mikä se on? Tää. Noin, se on siellä. Mun pitää nää kaikki varmaan värittää. Ei pysty tähän. That's not right. Yep. Start again. Joo, aloitetaan alusta. Mitäköhän mun katsis tää niinku tehdä? Varmaan just näin. Eiku. Niin mihin mä olin sitä viemässä? Aika tsägä. Pitäisikö mennä eka keskellä? Venäs mä mietin. Ei, mä en mene keskelle eka. Aika täydellä. Tää meni läpi. Vitsi, tää meni hyvin. Ollaan kyllä aika velhoja tässä. This last piece should be the good one. It will have to be pulled free.
I need something. I need something. Mä uskalla... Onneksi toi on nyt tossa toi puzzle. Häh? I need something. Jotain sen pitää siihen. Venäs nyt. I need something. Ei oo toi, entäs se naru? I need something. I need something. I need something. Mä kokeilen vähän kaikkea. Veitsellä piti tää saada auki. Okei, no ei se haittaa, vaikka jouduttiin käymään läpi. Et ei niinku jotenkin osannut keksiä tuota veitsi-juttua itse. Se on Reverendin piilotettu kirja. 24th April. My love, what a beautiful spring. And what a marvelous day. Our dear youngest child's birthday. Every moment is so precious as our child blossoms. And without a doubt, he will soon be talking. I am sure that his first words will be for you. He misses you so much, as do I. Are you sure you cannot get away on Sunday after Vespers? I thought that. My darling, I know that you think I am insistent, but we absolutely must legitimize our union. We cannot live in sin all our lives. Sitä on muuten tekstiä paljon. Rest assured. My dear, that I understand your position is not easy. But have you thought about ours, the children's and mine? And I cannot allow our children's future to be compromised. Think about it, my love. What is so-called scandal next to the well-being of your family? We must become husband and wife legally to finally form a real family. Okei. Tässä on siis semmonen tilanne, että joku on tommosen papin kanssa tai tommosen kirkollisen kanssa tehnyt vissiin perheen, mut ne on kai sit tehnyt sen varmaan niin, että ne ei ollut naimisissa tai jotenkin niin, että se on tehty vähän niin kuin Jumalan silmiä ja piilossa Jumalan silmiltä, niin se halunnut piilottaa ton sen perheen tavallaan. Näin tämmöisen kuvan mä sain, saatan olla erittäin väärässä. Katsotaan mitä muut meillä on täällä. A packet of letters addressed to the Reverend. They were written by a woman who mentions his illegitimate children. Their affair isn't official. Perfect. I have you now, my wayward Reverend. Pam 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 pam. Noniin. Nyt sen pitää kertoa meille kaikki, muuten me paljastetaan se. Ah, Watson, you were gone a terribly long time, and Inspector Baines isn't with you. I'm afraid not, Holmes. We were unable to find him. Dr. Watson would not allow me to contact any inspector other than this Baines. What manners! I am a man of the church. My dear Reverend, I notice that you are a chess lover. I trust you will excuse me, but I am never able to resist the appeal of a half-finished game. You are an expert at chess. Very well then. What do you want now? As you might have guessed, resolving your small chess problem has allowed me to discover some very interesting letters. Letters? What do they say? Reverend, why hide these letters here and run the risk of the bishop finding them? Holmes, what's in the letters? Not now, Watson. Where else could I have hidden them? My own chambers are too austere. They could offer no cover. I knew, however, that His Excellency, may he rest in peace, would not notice my game.
The contents of the Bishop of Knightsbridge's chest interest me greatly. Give me the elements you hold, Reverend. Out of the question. Corruption. Threat. Mä laitan... Pitäisikö mun tuo korruptio? Laitetaan se. With the bishop no more, you are therefore the apostolic director of the diocese, are you not? Well, yes, but only until someone else is appointed. I am certain that the Honourable Bishop of York, whom I have the privilege of knowing well enough for him to listen to what I have to say, would recognize your qualities for the post. If I receive new responsibilities, it will be through my faith and devotion, nothing else. Threat. Do you understand that you are the prime suspect in this terrible murder? What? But that's ridiculous. Think for one moment, who profits from this crime? Not me. I think so, yes. With the Bishop of Knightsbridge no longer here, you are now the apostolic director of the diocese, are you not? Yes, until another incumbent is appointed, but... A position which should logically come to you. The police will not overlook that. They will never believe you. But of course they will. Do not forget who I am, Reverend. You are odious. Here are the stems that you were looking for. Yes. You have one. Evidently, as I always do. What are you able to tell us about the Bishop of Knightsbridge's last days? Niin saatiinko me nyt väline siihen Did he seem worried, anxious? laatikkoon? Do not omit the smallest detail. His nephew came to see him yesterday at His Excellency's request. I found this visit a little peculiar because the young man rarely visits his uncle. Do you know why that might be? Were they on bad terms? I don't think so. It's rather a consequence of his work. The young man is employed within the archive section of the Royal Library, which doesn't leave him with a lot of free time. Do you know the reason for his summons? No, but the conversation was very heated. It only lasted for a few minutes and ended with the nephew in a terrible rage. Interesting. I've answered your questions. Will you now let me contact the authorities? I'm afraid not, Reverend. Not just yet. All right, now we can open the safe. Noni. Impossible to open it. Aha, me saatiin jotain tämmösiä nappuloita. Mistä mä tiedän, mitä mun pitää tehdä? Miten tätä pelataan? Nyt mä tajun. Ei saa asua näin. Eikä näin. Eikä näin. Ja pitää saada nämä kaikki tänne. Joo. Just näin. Mä tiedän tämmösiä pusleja. Mä oon ennenkin pelannut puslepelejä. Sitten. Tohon osuu. Ei. Aika paha. Toi menee tältä riviltä on joku vapaa. Ei. Onkohan? Tähän osuu, tähän osuu. Tähän osuu, tähän osuu, tähän osuu, tässä. Tää ei voi mennä näin. Mistäkään taas paras aloittaa? Olisiko toi? Keskeltä se vetää noin läpi. Se on kyllä parempi. Tää keskeltä on hyvä, koska jos me laitetaan ainakin kulmaan, niin se vetää 3 tästä. 3 tietä. Tästä se vetää minimaalisen. Vaat on 2. Mutta jos mä laitan nyt siis seuraavaan sit hankalaa, kun mä haluaisin saada ei toho. Ei, tää menee hyvin nyt. Älä nyt sano, että mä saan tän heti läpi. En saanut. Se viimeinen on tähän. Mihin tähän? Tohon ei voi laittaa. Ei niin joo. Se pitää laittaa tälle riville. Tälle.
Tai tälle riville. Tälle riville se ei voi mennä. Aika paha. Mut joku täältä pitää nyt ottaa pois. Meidän pitää saada... Pitäis saada toi. Ei nyt toi on hyvä. Sitten samalla jos sais laitettu... Oho. Noin niin ei saakaan. Sitten samalla. Mut periaatteessa samalla. Ei vähän tää on paha. Sitä ei saa mihinkään näihin. Eiku. Niin näihin ei saa kyllä laittaa mihinkään noihin. Meillä jää vaan tää väli, mihin me saadaan laitettu 3. Ihan mahdotonta. Paitsi tohon saa... Mitä? Tohon saa laitettu. Tohon ei saa laitettu. Tohon ei saa laitettu, eikä tohon. Ei tästä tuu mitään. Vähän tää vaikea. Mistäköhän taas paras aloittaa? Mun mielestä tuo keskellä oli kyllä hyvä aloittaa, mutta... Ai niin, kyllähän se tekee tän, jos laittaa keskellä. Mä unohdin, mä kelasin vaan, että meni nää. Vitsi, mä oon kyllä idiotti. Plus sit se tekee tän, joten kulma on kyllä paras. Totta, keskellähän se ottaa 1, 2, 3, 4, niin joo. Tässä ottaa vaan 3. Ei, vitsi tois mennytkin noin. Oisin ollut aikamoinen. Aika velmoisin ollut. Menos tohon väliin. Eikö mitään helvettiä. Ei mene tohon, ei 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 tohon. Ei tähän, ai ei mene tähän. Ei tähäkään, tähän. Sitten vielä 1. Ei me. Ei me, ei me, ei me, ei me, ei me, ei me. Sitten missä on tyhjä rivi tossa? Ei me, ei me, ei me, ei me, ei me, ei me, ei me. Tää on siis ihan sikavaikea. Tää on siis niinku... Impossible to open it. Tää on siis niinku aivan totaalisen vaikea. Mä oon tässä ole joskus kyllä ratkaissut. Jos mä laitan tohon 1. Jos mä aloitankin tolleen vähän... Eikö mä usko oikeesti, että kulmapala on tärkeä. Mä jotenkin tykkäisin tehdä sen noin. Oikeastaan sputtu enää 1 vaan. Ei me, ei me, ei me, ei me. Ei mene. Eikä me, eikä me, eikä me, eikä me, eikä me. Tää on oikeesti tosi vaikea. Ei me, ei me, ei me. Hetki pieni. Se pitää tehdä niin, että... Nää kun menee noin. Pitää olla joka toinen. Ei, vittu mä oon pässi. Saatanan pässi koko jätkä. Vaan mun pitäis saada... Ei hittoa tätä elämää. Ei. Pitää vaan kokeilla. Nyt tekee mieli rapii päät. Ei. Menee. Ei.
Vitsi, mä katsoin, että nyt menee, mut eipäs mennytkään. Venas nyt. Ei me. No pahoin nuo, jotka menee tuolle sivuttaa. Pitäis muutakin huomioida. Hienosti. Sitten vielä yksi. Ei me. Ei ku. Now I can open the chest. Yes. Here we are. I am eager to discover what remarkable treasure could justify such an act of barbarity. Extraordinary. Niin. Mikä sai teidät toimimaan niin barbaarisesti How is it possible? ja kiduttamaan No one hänet other than the hengiltä? bishop should be able to open it. You open the chest with disconcerting ease, Holmes. I've seen and heard quite enough. This time you won't stop me. Catch him, Watson. What the? But why? Run, Watson. Hurry. Mene nyt. Hän on vaarassa paljastua. He's escaped. I hope that your motivations are founded, Holmes. I don't much like skirting around the edges of the law like this. It is annoying. Let's leave without delay. What have you found in the chest, Holmes? What in there is so precious for these men to commit such terrible acts? The Reverend was telling the truth. Nothing important was locked inside the chest, apart from a few religious items which are hardly worth stealing. So, we haven't made any headway. Perhaps the police will. By the time the police arrive, we shall be a long way from here, Watson. We are leaving. Okei, katsotaan nopeasti toi. Ei toi vaan. Tää. Tämä. Ei täällä ole mitään. Näin, me tullaan sit myöhemmin varmaan. What should we do next, Holmes? Let us return to Baker Street as quickly as possible. Okei, nyt palataan Baker Streetille. What should we do next? Hei! Jopas oli säätöä. Baker Street. We have crossed London at a breakneck speed. We could have knocked someone over, and naturally I had to pay the cabbie out of my own pocket. Watson, stop complaining. We have to analyze the clues found at the bishop's house. Okei, nyt pitää alkaa analysoimaan löytöjämme. No voisi jättää sen ensi kertaan. Toivottavasti teillä oli kiva tämän pelailun parissa, tai tämän uuden pelailun parissa. Nähdään seuraavissa videoissa. Se on tältä erää moro moro. Moi moi.